Hei, mä oon Sanna ja tässä on mun suunnittelema alkusammutuskaappi, joka valmistetaan Suomessa. Ja mulla oli siis tarve kehitellä tuote, jossa samassa paikassa on sekä sammutuspeite että sammutusvaahto. Ja että se olisi niin nätti, että mä tuon sen vaikka meidän olohuoneeseen. Ja tällainen siitä tuli. Eli tämän kannen alta löytyy molemmat sammuttimet. Ja tää on auki alhaalta, eli peitteen pystyy tästä nappaamaan nopeasti käyttöön. Lisäksi mä halusin, että kaikki voi itse päättää, mitä se näyttää. Et siitä on olemassa tämmöinen ilmoitustauluversio ja sitten tämä kehys, frame. Ja tähän kehykseen voi sujauttaa sitten ihan mitä tahansa kuvaa, jos itse tykkää. Ja se voi olla siis vaikka hätäkoordinaatit mökillä, lasten valokuva tai joku sisustukseen sopiva elementti. Pääasia, että sitten tulee sen näköinen, että haluaa tuoda sen lähelle. Lisäksi nämä kaikki on vielä avainkaappeja, eli tästä voi tehdä eteiseen tuotteen. Ja sillä lailla tuoda sammuttimia eri puolille huusollia. Ja tämä koko tuote siis lähti siitä, että meillä kotona oli sellainen tilanne, että laturit rupesi kärtsäämään lastenmakkarissa ja lapset oli sitten vielä yksin kotona. Ja silloin mä tajusin, että pelkkä peite ei meillä riitä, että pitää olla sammutin, jotta pystyy lapset käyttämään. Ja se olisi niin helppo, eikä vaatisi voimaa. Ja sillä pääsin nyt sitten niihin paikkoihin, mikä peite ei pysty, eli sängyn alle, kaapin taakse. Ja siksi mä laitoin nyt tuonne mukaan tuon sammutusvaahdon. Ja se on siis vaahto eikä jauhe, eli ei sotke. Ja tässä seuraavaksi mä pistän perään pari videoa, jos näkee kuinka niitä käytetään. Että sit tietäis, jos joskus tarvitsee. Thank you.